200 metriä rintaultia naisten finaali käyntiin. Tästä Timo Kaskila aamulla 2.28.92. Viime vuonna Iida Ulkko vei kullan ajalla 2.25.85. Jonkin verran kovempaa viime vuonna siis Mety ja Kaskila viime vuonna hopealla ajalla 2.25.98. Iida Ulkko ykkösenä kun 50 metriä on uitu 32.41. Väliaikaa viime vuonna Iida Ulkko 32.70. Eli kyllä nyt Iida on kovemmassa vauhdissa kuin viime vuonna tällä matkalla. Katsotaan mitä se on, kun tästä tuohon 100 metriin. Iida Ulkko johtaa tätä. Siinä on semmoinen puolen sekunnin verran eroa muihin uimareihin. 1.10.07. Se oli viime vuonna 1.10.46. Eli kyllä tuossa on semmoinen verohyppää enemmän vauhtia kuin viime vuonna, joten tuo viime vuonna 2.25.85 on menossa uusiksi. Nyt tulee todella tasaisesti tämä kärkikolmikko Iida Ulkko, Veera Mustonen ja Pinja Kaskila. Iida Ulkko ei kyllä helpolla tässä päästetä. Veera Mustonen ja Pinja Kaskila ohittaa Iida Ulkko. Ulkoista tulee ensimmäisenä 150 metriä. Pinja Kaskila 1.48.80. 1.48 ja 19 on viime vuonna 150 metrin väliaika. Nyt tarvitaan tarjostusta, että saadaan selvyys tähän mitalikolmikkoon. Veera Mustonen radalta 5, Iida Ulkko radalta 6 vai Pinja Kaskila radalta 4, kuka heistä sen kullan vie radalta 5. Veera Mustonen nousee ylitse muiden ja tulee ensimmäisenä päätyyn ajassa 2.27.29. Pinja Kaskila toinen 2.28.12 ja Iida Ulkko kolmas 2.28.69.